Moikka kaikki! Mä kävin tänään äitin kanssa Kaakkurissa, Sittarissa. Sieltä mä ostin kaikenlaista, mitä mä teille tässä videolla nyt esittelin. Eli tää video on Kaakkurin ostokset video. Ja mä siis äsken kävin siellä äitin kanssa. Mutta nyt mä esittelen teille ne ostokset, mitä mä sieltä ostin. Mä ostin tämmöset kiilakorot. Eli tää ei oo yhtään niin iso tää korko. Tää on tuon pituinen. Eli ei paljon yhtään. Sitten tässä on tämmöset nauhat, mitä mä käytän. Koska täällä on vetskari. Niin tuota mä käytän. Ihan käyttämättömät. Ihan pari metriä vaan kävelty. Täältä ne kiilakorot sitten näyttää jalassa. Sitten mä ostin Pringlesia. Mä ostin kaikkia herkkuja sitten, koska me lähdetään kaikki kuutiset meidän koulusta lähtee syötteelle nyt torstaina, niin siitä tulee sitten kanssa postausta. Sitten mä ostin matkalle tämmöisiä juomia, tämmöistä päärynä mehukattia ja kokista. Sitten mä ostin vielä irtokarkkeja. Toivottavasti nyt tykkäsit tämmöisestä tällä kertaa. Tässä tää nyt oli, että postailen sitten taas myöhemmin. Moikka!